Epästä nousi päävalmentaja Jarno Pikkarainen. Mitkä on ensimmäiset fiilikset nyt tästä uudesta pestistä? No nyt kun on ensimmäinen harjoitus takana, niin tuli oikein hyvä mieli sillä tavalla, että oli kiva päästä taas haalarihommiin ja päästä vähän treenauttaa porukkaa. Ja ihan Piritteen meininki oli lyhyt terävä harjoitus, vedettiin tuossa ja vähän Kuopion jäljiltä vielä palauteltiin pitkän matka sieltä ja tultiin aika aikaisin aamulla. Joukku oli vasta täällä keskiviikkona, joten tässä ei hirveästi pysty harjoittelemaan, mutta että pieni terävä reeni. Millainen mies nousee nyt TPS:n penkin taakse? No jaa, sitä on tietysti itse vaikea arvioida aina, mutta kyllä sillä tavalla semmoinen aito ihminen, että se on niin kuin varmaan se mulla se vahvuus ollut aina, että on sitä mitä on. Ja määrätietoinen ihminen ja sillä tavalla pyrin auttamaan noita pelaajia TPS:ssä tässä tilanteessa nämä loppupelit tässä kevään aikana ja sitten siirryn apuvalmentajaksi. Mikä on ensin vaikutelmat joukkueesta? No siinä on muutama hyvä kokenut pelaaja ja sitten aika paljon tuommoisia nuoria kavereita, millä on niin kuin ura edessäpäin ja nämä pelit on erittäin arvokkaita heille. Et jos jotakin positiivista tästä tilanteesta pitää hakea, niin se on nimenomaan se, että nuo nuoret pelaajat saa kokemusta liigapeleistä ja se on arvokasta tulevaisuutta ajatellen TPS:lle. Miten näkisit, mikä on nyt loppukauden tavoite? No se isoin tavoite on se suoritustavoite, että ollaan joka ilta taisteleva joukkue ja pelataan ryhdikkäästi ja se varmaan tuo myös voittoja mukana. Ja tietenkin myös tämä, että nämä nuoret pelaajat saa sitä peliaikaa ja kokemusta ja tiukasta paikoista niin erikoistilanteessa kuin muutenkin, niin se auttaa meitä tulevaisuudessa. Yes, kiitos paljon. Kiitos.